me työnnettiin silleen, se tuli sitten tarjoilija vetämään sitä ylhäältä ja mä löysin puolista tosiaan ihan mennessä kytkä tässä puolisiin, kun se apua nyt tuolla jotkut saa et välillä ylämäessä, niin sanotaan ja mä aluksi laitoin vähän huumorilla tämän, mutta tämä nyt on oikeasti jäänyt tähän, tämä rotta, Rattus Finnus. Eli nyt me lähdetään sitten menemään niin kuin etuajassa, kun tässä näyttää, että kaikki kiinnostuneet, tai mä tiedän, että osa tulee vähän myöhässä, mutta sitten heitä ei jäädä odottamaan. Niin ajan alku. Kato, se oli ajan metafysiikkaa, koko tämä teema. Niitä on niin kuin tavallaan ajan loppu, jos huonosti käy. Jos tutkimus jää tähän, tai jos käy vielä pahemmin. Eli tämä nyt olkoon vitaalitiede, se on unen teoriaa. Ja tämä on niin kuin kaikki niin kuin tavallaan kokonaisvaltaista. Eli Eino Leinolla on syvällisimmät ajatukset tähän liittyen. Eli sieltä hymyilevästä Apollosta. Tämä usko uneessa. Se on totuudessa. No tässä käytiin jo vähän läpikin tätä, että tämä vitaalisuus on liskaapeli tai oikeastaan aika kielletty aihe tieteessä, mutta että mä oon vähän ymmärtänyt, että kaikki käy nykytieteessäkin. Tämmöinen introspektiivisuus niin kuin omia, koska me ollaan lähtisin siitä, että mä niin kuin tuolla deprivaatiossa niin olen pohtinut asioita. Se lähti sitten menemään tällainen tieteelliseen suuntaan kuitenkin. Mutta siinä on se hyvä puoli sitten, että tämä duaalinäkökulma, kun on ihan sillä tieteen ulkopuolella, ne on vapaus hylätä tieteen rajoitteet ja luottaa tämmöisiin voimiin. Ja sitten ei tarvitse luottaa mittauksiin tai empirismiin, vaan voi luottaa ajatusten rationalismiin tai niiden vääjäämättä niin johtopäätöksiä, mitä niistä jostakin vääjäämättömistä oletuksista seuraa. Mutta nyt tämä intuitioiden merkitysmassa, tämäkin on tämmöinen analogia, mutta tämä perustellaan, että miksi voidaan sanoa massaksi ideoiden olemusta silloin, kun se konkretisoituu, että se on niin kuin oikeasti, että se ei ole pelkkää teoretisointia, vaan silloin joku nähdään, että se on jotain merkittävää, niin se voi sanoa, että se on konkreettista massaa kosketeltavaa. Ja nyt olisi aloittava tämä tieteen näköistäminen, jos tämä tulee yliopistolle. Eli ruvetaan niin kuin, täytyy hankkia näitä viitteitä ja muita. Tämä nyt on vähän niin kuin tyyli, että nämä on kaikki viitteet itseeni. Mutta okei, on siinä vuosiluvut ja nämä konkreettiset materiaalit on tarjolla.
Ja tämä on tosiaan tämä Humboldtilainen visio, mikä on niin kuin tämä suomalainenkin yliopiston visio, että siinä on tutkimus ja opetus on samassa paikassa ja kasvattaa omaan niin kuin tämmöisen kestävän rakenteen tieteelle. Tässä pitääkin olla tuolla. Täällä on niin sivuhuomautuksena niin kehittynyt nämä laitteet, että aivan outoa käytöllä 10 vuoden jälkeen näitä. Eli täällä on oma taustansa tällä nimellä alkeet tai vitalismin alkeet. Eli tämä on tavallaan 3. näyte alkeista. Alkuperäinen tai toinen näyte alkeista on tuolla mun blogissa. Ja ensimmäinen alkeet, se on suoraan sanoen tuolla niin kuin, tuolla Euklideilla. Ja nyt kun oli tästä unista puhe, niin tässä tavoite on päätyä painajaisen päihittämiseen. Joo, ja nyt alkaa olla virallinen aloitusaika. Eli jos mä lyhyesti vielä kertaan tämän teeman, koska tänne on tullut pari uutta henkilöä. Eli me aloitettiin tämä jo tuossa tasalta, kun katsottiin, että täällä on kaikki paikalla. Mutta että tässä on niin paljon tätä materiaalia, että ihan tämmöinen lisäaika oli tarpeen. Mutta kyllä tässä vielä mukaan pääsee. Eli vielä yhdellä lauseella, että tavoitteena tässä on tehdä tieteen näköistä tästä hommasta. Eli sillä tavalla, että tätä voitaisiin hyväksyä tänne yliopistolle jotenkin, että tämä olisi ihan vaikka kurssiohjelmassa jotain tällaista. Ja tässä on se, mitä jotkut on nähnytkin tämän kurssin rakenteen. Ja nyt niin tämä overture, niin kuin johdanto, että me käydään kaikki nämä läpi. Tässä on niin kuin 6 kertaa varttitunti aikaa 2 tunnin aikana, akateemisten 2 tunnin aikana. Eli käydään ensin tuo vasen puoli ja sitten tämä oikea puoli. Eli se on, tuo vasen puoli on käytännössä sitä, mikä oli siellä luonnonfilosofian seurassa. Se on ajan metafysiikkaa. Ja toinen puoli on sitten, tai aika etenee tavallaan vasemmalta oikealle tässä. Mutta sitten se toinen dimensio, tavallaan tuo taajuus, käänteisaika, etenee tuonne alaspäin. Tässä käydään syvissä vesissä, niin kuin semmoisessa nollataajuudessa. Ja palataan takaisin tänne hirveäseen kohinaan. Tai lähtökohta on hirveässä kohinassa. Ja paluu on sinne kohinaan taas. Ja välillä käydään siellä niin kuin heikkoja signaaleita kuuntelemassa siellä pohjassa, isossa paineessa. Eli synnyt. Tämä on vähän tätä kalevalaista perinnettä, että synnyt on se avainpointti, että ensimmäinen varttitunti tavoite käydä ajan synty, koska se on kaiken pohjana. Että jos ei ole aikaa, ei ole kausaalisuteettia, ei ole mitään muuta kuin satunnaisia havaintoja tai vaistoja. Sitten myöhemmin ruvetaan näkemään ympäristöä, tulee kilpailu. Sitten ruvetaan näkemään, että ei ole pelkkää kilpailua, johonkin suuntakin on. Ja sitten ruvetaan näkemään niin kuin muut niin kuin tämmöisenä
lisäarvona tai niin kuin jotenkin tämä, että yhteisö syntyy. No outo silmukka nimeltä. Takaisin silmukoista on kyse tässä, koska tämä on systeemistä joka tasolla. Koska mä näen tämän omasta taustastani johtuen tämmöisenä systeemillä takaisin kytkettä silmukoina. Ja sitten palataan tähän niin kuin Harariseen tarinan syntyyn. Tai tarina on se, niin kuin, mikä antaa lisäarvon ihmisyhteisölle. Ja sitten tavallaan niin kuin toisella kierroksella tämä uudelleen syntymä. Että no, katsotaan mitä tapahtuu. Eikä nämä oivallukset, tavallaan niitä semmoisia padonmurtumia. Mutta nämä synnyt on vielä isompia padonmurtumia, koska niissä oikeasti pitää syntyä se paine ensin, joka vasta lähtee murtumaan sitä patoa. Ja sitten tarkoitus on, että tämä on aika matemaattistakin sitten, että luentojen välissä voisi olla matemaattinen realiteettitsekkaus. No tässä nyt harjoittelu on tämä koko luennointi on harjoittelua. No tässä on vähän tämmöistä harmaata betonia, tämä nykymaailma. Että on niin kuin, kaikki on annettua ja sidottua ja niin kuin mahdoton tavallaan tehdä kontribuutioita esimerkiksi tieteissä. Tai mahdotonta ja mahdotonta, mutta vaatii suurta panostusta ja muuta. Mutta silti rotat jäytää. Jotenkin ne niin aidosti täysin hallitsematon prosessi se, että miten se elämä kuitenkin säilyy. Rikkaruoat kasvaa. Että se on se, mistä lähdetään liikkeelle. Niin pitäisi aloittaa täältä tyhjältä pöydältä, mutta se on mahdotonta, koska niin kuin ajattelu on kuitenkin oltava ja se ajattelu on aina pitkälle kehittynyttä mielenkoneistoa vaatii. Mutta voidaan hyödyntää näitä intuitiota ja assosiaatioita. Ja rotta on juuri sopiva assosiaatio tähän alkuun. Se niin kuin puree eri suunnille ja kaivaa niin kuin, kaikki niin kuin ruokavarassa kaivaa, että saa niin kuin jyvät virtaamaan ja sillä tavalla. Mikä se niin kuitenkin kuvastaa sitä elämänvoimaa kaikessa irvokkuudessaan. Eli tämä rotta-operaattori on nyt tämä derivaatta. Että kun se kohdistuu johonkin varastoon, niin kuin energiavarastoon johonkin semmoiseen johonkin suureeseen, joka on matemaattisesti kuvattuna, jossa on potentiaalia. Jos siihen pistää derivaatta, niin se sitten lähtee tämmöinen virtaus, niin kuin muutos. Mutta sitten siinä on tämä imaginääriyksikkö. Koska pointti on, niin kuin tässä heti aluksi, esitellä Tsehovilaisen hyvän näytelmän, oi, niin se Tsehovilainen näytelmä on semmoinen, että ensimmäisessä näytöksessä pitää olla kaikki, esimerkiksi se ase, mitä käytetään viimeisessä näytöksessä, se pitää olla näkyvissä siinä jossakin kohdassa näyttämään. Ja nyt tämä imaginääriyksikkö on se ase, joka niin kuin, taistelee tätä elämää vastaan. Tai tätä vääjäämistä, niin kuin, ihan niin kuin, tolkutonta jäytämistä ja tätä niin kuin, rotan syöntiä vastaan. No, täällä on niin kuin, tämmöisiä intuitioita, mitkä viittaa siihen, että muutos
on olennainen. Vaikka ne ei puhukaan matematiikan termein, niin kuitenkin ne just tällä intuitiivisesti on nähneet nämä derivaatit olennaiseksi. Ja tavallaan tämä eniten tekninen on tämä Gregory Bates, on tämä kybernetiikan Oldman. Ja hän on kiteyttänyt sen kybernetiikan ytimen, että niin kuin merkittävä ero tai semmoinen difference, joka aiheuttaa differenssiä, niin kuin jotain, tämä on niin kuin englanninkielinen sanaleikki. Ja nyt tämä, niin kun tämä dynaamisoidaan tämä ero, koska vitaalisuus ei ole mitään, eli se on dynaamista. Tämä on intuitio mulla. Eli se niin kuin ero muuttuu muutokseksi. Ja se on sitten Bateson ja niin kuin jatketaan tätä ajatusta, että se on muutos, joka aiheuttaa muutoksen. Joka aiheuttaa muutoksen. Ja niin edelleen äärettömiin asti. Eli päädytään niin kuin äärettömään derivaattiin, joka tuntuu matemaattisesti aika hurjalta, mutta okei, se synty on just tämmöinen, että se on matemaattisesti jollakin tavalla pelkästään intuitiivisesti hallittavissa. Se on nyt otettu tässä lähtökohdaksi tavallaan. No, tässä on sitten erilaisia tämmöisiä, niin kuin neurologiassa tavallaan se on niin kuin pulssikoodattua. Tavallaan, että jos sulla tulee joku askel heräte, niin se lähettää pulssin. Se tavallaan derivoi sen askeleen. Se on sitten taas ongelma, että kun se pulssi etenee johonkin, niin se lähettää edelleenkin vain pulssin. Niin kuin jotain korkeamman kertailun matemaattisia distribuutioita ei voi kuvata. Että se on tämmöinen ensimmäinen approksimaatio tällä äärettömällä derivaatilla on tuo hermostotoiminta, joka on pelkkiä pulsseja. Ja se imaginääriyksikkö on se rotan myrkky on just sillä, että koska ne on liian viksuja otuksia ne rotat, niin pitää olla sellainen hitaasti vaikuttava, että se vasta monen vuorokauden kuluttua tappaa rotan, että ne ehtii ne muutkin käydä syömässä. Häijyä tai elämää vastaan taisteleminen. No, tämä on sellainen verkkosivuilla tämä. Täällä on nimenomaan tämä vitaaliontologia 1. Siinä on tämä assosiaatio, että aurinko on tavallaan se ensimmäinen. Siinä on tutkimuskohtina on syntyvä, eli ääretön määrä derivaattoja. Ja tämä just tämä aurinkointuitio tässä on että jos yksi kuva kertoo rakenteesta enemmän kuin 1000 sanaa, niin yksi analogia kertoo taas dynamiikasta enemmän kuin 1000 kuvaa yhdellä sanalla. No okei, me voidaan, tämä menee vähän matemaattiseksi tässä, niin mennään aika nopeasti läpi. Tämä on kuitenkin tuo niin kuin McLauridin sarja, jossa kun noita rotan purasuja on niin kuin ääretön määrä, niin se on niin mikä tahansa funktion niin kuin ajassa siirtymä. Että se niin kuin tavallaan määrittelee, jos riittävästi pureskelee, niin näkee tulevaisuuteen. Tätä metafyysinen rotta on se osuus. Tämä on niin pikkusen tämmöistä, mutta tämä pitää sitoa jotenkin, että voidaan saada matematiikkapeliin mukaan, niin, ja sitten toisaalta nämä analogiat, niin olkoon hyväksykää nyt tämä. Koska tässä ollaan pikkusen vaikeiden asioiden äärellä. Ja tämä on niin kuin se perustelu, että älkää nyt viittikö väittää, että on mun uutani.
No niin, vaihtoehto olisi se, että aloitetaan siitä, mistä perinteisesti tieteen syntyi, tai niin kuin tämä Descartesin ajatus, että ajattelen, siis ole olemassa. Niin tässä lähtee, että ajatellaan, että ajattelu on se pohjimmainen, mistä kaikki lähtee. Mutta sitten sulla on ajatuksia, niin se on hirvittävän pitkälle vietyä. Kun taas sillä rotalla se on vain se pelkkä tuntuma, niin kuin jotenkin tieto, että joku virtaa. Se on paljon vähemmän olennaisempaa kuin se, että sulla on joku ajatus. Mutta siinä on sitten ajauduttu, tai Ludwig Wittgenstein, tai jos perusti tämän analyyttisen filosofian, eli kielifilosofian. Se kieli on se avainpointti, että sen alemmas ei voida päästä todellisuudessa. Tämä on niin kuin tavallaan järjen synty. Mutta kun me ollaan kiinnostuneita mielestä, tavallaan järjen duaalipuolesta, että meillä on niin kuin se järki ja mieli erikseen. Niin kuin tieteessä on tutkittu sitä järkeä, niin se yritetään tutkia sitä mieltä. Ja mä nyt näkisin tämä Hegelin, että se on niin kuin tehnyt niin kuin tätä, jos olette lukenut sitä tai Hegelin filosofiaa, niin se on ihan käsittämätöntä. Se niin kuin hauilla eri suunnista käsittelyä, pikkusen eri tavalla niin kulmat hioutuu, koska symbolit on hyvin semmoisia terävärajaisia, niin se ei välttämättä hioutuu, että se tulee semmoisen jatkuvammaksi. Ja se toisaalta tuo James Joycen, tämä Finnegan's Wake, se on niin semmoista samanlaista haahuilua. Mutta tämä ongelmiin joutuu. No sitten tulee nämä kaikki, me ollaan jo heti ollaan vähän jäljessä aikataulusta, että mennään aika nopeasti nämä. Ja tässä on niin kuin tavallaan niin kuin viimeiseen näytökseen tämä, että kuvitelkaa tämä niin kuin järjen ongelmat, jos olet niin kuin 1 000 000 kertaa älykkäämpi, mitä sä olisit, niin nämä kertautuu 1 000 000 kertaisina, nämä traumat. Eli nyt palataan siihen intuitiota tähän niin mieleen, että jos se aurinko on se lähtökohta, niin mikä tässä, niin kuin ensimmäinen ihminen on jossakin ja se niin kuin rupeaa ajattelemaan niin olemistaan, kuvittelemaan, niin se on niin kuin kaikkivaltiaan armoilla. Ja vähitellen siellä niin kuin tulee oivallus, että synnyn syy on energia. Se on niin kuin selittävä. Tämä on niin kuin tavallaan tämä kaiken kantava voima koko tässä jutussa. Koko ajan meillä on energiaa jahtaamassa. Se on se, mikä saa kaiken muutoksen aikaan, kaiken elämän. Se on niin kuin jo useampi vuosi sitten, kun mä tein sen, että se syntyvä, siinä on se aurinkosymboli. Se liittyy just tähän samaan, että mulla oli semmoinen intuitio kanssa. Ennen kuin nämä oli niin kuin ollenkaan näin niin kuin johdonmukaisia nämä asiat. Eli tämä on nyt viimeinen kalvo sitä ensimmäistä luentoa tavallaan. Eli jos Okkamin partahöylä tai partaveitsi on se klassinen tämmöinen mallituskriteereitä, mahdollisimman yksinkertainen selitys, se on mahdollisimman kuvausvoimainen, niin se kannattaa valita. Niin tässä nyt on vielä, että se on niin kuin väylähöylä, että niin kuin oikeasti niin kuin ei keskittää pikkuasioihin, vaan ihan kokonainen väylän aukaisemiseen. Ja Nummisuutareissa on se syvällisen totuus.
Tämä on niin tämmöinen useamman iteraatiokierroksen jälkeinen teorian hioma-uoma. Ja nyt siirrytään kakkosluentoon. Meillä on jo 5 minuuttia jäljessä, vaikka otettiin etukäteisspurttia, että me joudutaan harppomaan. Nämä tulee tuonne verkkoon. Että jo nyt voisi todeta, että tullaan nyt harppumaan ihan raasti. Mutta tämä on, kun mennään tuon syvemmälle, tämä on yhden mielen sisäistä. Tämä on juuri sitä mentaalijuttua. Tuolla vastapuolella sitten yritetään tulla takaisin tähän tieteelliseen todellisuuteen. Eli nyt on analogia on vesi. Ja se kohta perustellaan, että miksi se on vettä, tämä ajattelu. Tai nimenomaan mielen toiminta. Ajatteluhan on mitä sattuu. Se rajoittamatonta, mutta mieli toimii niin kuin vesi. Tässä on tämmöinen ensimmäinen assosiaatio tai havainto, joka perustellaan myöhemmin. Mutta että voidaan ajatella, että kaikki vaatii energiaa, kaikki muutos. Mutta toinen on sitten, että kaikki on turhuutta. Että jos sä teet jotakin, niin se palaa takaisin. Että ihan turhaa kaikki. Tavallaan kaikki on jousitettua. Jos taistelet jousta vastaan ja se palaa takaisin. Ja siinä on se hyvä puoli, että saa sitä haahuille sitten, että mitä voi rikkoakaan, että sulla on liian vahvat työkalut. Ja tässä on nyt tosiaan tämä muumien rotta, eli piisamirotta, se suurin filosofi. Eli nyt on kun edellä oli se minä, yrittää pärjätä ja jäyttää niitä ruokavarastoja, niin nyt se rupeaa katsomaan ympäristöä, tai että millä tavalla kannattaa että tavallaan, kun se derivaatta oli että ajassa mennään alaspäin, niin ruvetaankin katsomaan sitäkin, että ruvetaan katsomaan toiseen suuntaan, että integraalia, mennyttä muistelemaan. No mitä on käynyt, kun mä aikaisemmin toimittu jollakin tavalla? Eli ruvetaan vertaamaan, että jos minä olen toiminut tällä tavalla ja naapuri on toiminut tuolla tavalla, niin mitä siitä on seurannut? Eli integroidaan tämä X, eli oma tila ja U, ja havainto jollakin ajanhetkellä. Ja sitten summataan paljon niitä yhteen, niin saadaan tämmöinen ihmekaava, ja merkitään tuolla E-operaattorilla. Se on odotusarvo-operaattori. Se on yksinkertaisin malli. No nyt sitten täytyy kehittää sillä mallilla tai muistille operoida. Tai operaattori, sitä käytetään hyväksi. Eli nyt se on sitten tämmöinen, täällä on keskellä tämä, eli siellä on keskellä se E-operaattori, eli se odotusarvo. Ja sen ympärillä on sitten tavallaan se inputti ja sitten ulos tulee X. Eli tavallaan tämä on jotenkin tämmöinen itseviittaava, mutta tämä on kuitenkin, voidaan sanoa, että tämä on, miten tuo Hebbin neuroni toimii. Eli se rakentaa tämmöistä korrelaatiomallia havainnon ja oman tilansa välillä. Ja se vahvistuu se kytkentä sitä mukaan, kun se korrelaatio on, niin kuin todetaan, toimivaksi. Ja tässä on sitten merkitty, että kun näitä useita näitä neuroneita, niin nämä XI:t voi merkitä vektorin muodossa. Samoin UI:t
Eli ne mittaukset voi merkitä vektorimuodossa. Ja sitten saadaan nuo ilman alaindeksejä, kun on vektori- ja matriisiesitys. Kyllä nämä vektorit ja matriisit, nämä on vain matemaattista terminologiaa. Mä vain haluan todeta, että tämä on aivan niin matemaattista kuranttia. Ja nyt jos ajatellaan, että meillä on jousitettu se todellisuus, niin tämä takaisin kytkettyä tämä. Kun periaatteessa tämä on niin kuin aika epästabiili tämä epineurinen toiminta, mutta jousitettuna se yhtäkkiä toimiikin. Eli tulee tämmöinen rakenne, jossa ikään kuin syödään. Kun katsotaan ensin tämä tasapaino, mihin se päättyy tasapainossa. Siis sekä se, että malli on tasapainossa. E on niin kuin nämä yläindeksit tai yläviivat, X ja U, ja niiden odotusarvo. Ja sitten nämä X ja U täällä ulkopuolella, ne on niin kuin hetkellisiä arvoja, tai lyhyemmän aika, tai nopeamman aikaskaalan juttuja. Eli tämä kaksinkertainen tasapaino, tai se malli on tasapainossa ja signaali tasapainossa. Niin silloin on tämmöiset kaavat voimassa. Ja siitä voi osoittaa, että tämä on ihan kuranttia. Että tämä rakentaa pääaliavaruusanalyysiä, tai pääkomponenttianalyysiä. Ja sitten kun tämä heijastuu takaisin, niin tämä on niin kuin regularisoitua lineaariregressiota. Tai lineaariregressiota, jossa on tuo regularisointimatriisi tuolla nimitteessä. Eli tässä kun katsotaan, miten se vaikuttaa se inputtiin U, niin se käytännössä syö optimaalisesti resurssit tai energian syötteestä. Sitten tulee tämä Ouroboros, häntäinen syömäkäyrä. Vai näitä, tai ei tässä nyt ole aikaa näitä käydä isosti läpi, että arvotaan eteenpäin. Eli kun tämä on lineaarimalleja, niin nämä pystyy variaatiota mallittamaan. Mutta se fysikaalinen värähtely, energia on matemaattista varianssia, ja ne nimenomaan jäljittää sitä varianssia. Ja sitten muodostuu, että nämä ominaisvektorit on niin kuin ekologeroita. Ne on niin kuin hyvin stabiileja. Se tuntuisi, että kun joku eläin syödään, niin se on niin kuin kertalainen katastrofi. Mutta tämä laji säilyy, koska se on tämmöinen vastaa ekologeroa, tai vastaa tämmöistä niin kuin stabiilia kovarianssimatriisirakennetta. Eli tässä on niin kuin tämä, että mistä on kysymys, että jos meillä on kaksulotteinen data, niin se tämmöinen Gaussin jakama on tommonen, joka on pitkulainen siellä. Niin tässä nyt tuo V1 tai ny1 on sitten se suuren variaation suunta, se on se energian suunta. Eli kaksulotteinen data on projisoitunut yhteen ulottuvuuteen, jossa on maksimienergia sen suunnassa. Ja tässä tutkimuksessa on tämä informaatiotermi, eli se on energeettinen informaatio, tavallaan energian suuntaan. Tässä tapauksessa se on tämä pääkomponentti, tämä akseli, joka on se suuntain. Tässä on sitten kokeiluja. Kiitos Petri. No tämä on vähän niin kuin, ei tämä nyt oikein
ne pitäisi olla erikseen, mutta että kuitenkin niin nämä numerot, kun se on syötetty erilaisia numeroita, jos on vaikka 10 kappaletta neuroneita, ne kilpailee keskenään, hakee omat ekolokeronsa. Eli osoittaa, että siellä on sellaisia korrelaatiorakenteita, että jotkut numerot on tyypillisesti samannäköisiä. Eli niin kuin tuolla näkyy, että tuo viitoset keskittyy tuohon yhteiseen kilpailun loppumisen jälkeen. Se tapahtuu sillä matemaattisessa koneistossa ihan näkymättömissä. Sitten tässä on niin vastaavaa ominaisnaamat, että se pyörittelee naamaa. Tämä on ihan havaittu, että tämmöisiä on aivoissakin kai. Ja siinä on se opetusta ja rekonstruktio. No niin jos katsotaan ne kaavat, ne Ouroboroksen kaavat, että ei katsota ihan sitä, että se hetkellinen käyttäytyminen, että jos on jossain epätasapainotilassa, niin miten se ajautuu tasapainoon, se X-viivaan. Eli täällä näkee, että se malli, eli odotusarvot, ne on niin kuin näitä X-viivalla opetettuja tai oppineita. Mutta se, miten se aina kullakin hetkellä ajautuu kohti sitä tasapainoa, niin tämä kaava kattaa se, että se hakee tämän minimiä. Ja nyt jos meillä on niin kuin normaali muuttujia X, niin se on tavallaan oppiva tämmöinen trampoliini tai oppiva tämmöinen jousipatja. Se mikä tässä on kiinnostavaa, tai niin kuin klassista mallitusta tavallaan. Se mikä on kiinnostavaa, että jos tämä onkin rotanpuremaa tämä X, se on derivaattasuuretta, niin se onkin yhtäkkiä liikeyhtälö. Eli tuo ensimmäinen osa se xt, e, x. Jos tämä olisi skalarimuodossa, niin tämä olisi niin kuin mv toiseen. Eli v toiseen on nopeuden 4 ja m, se on inertiamatriisi. Tuo e, xxt on niin kuin inertiamatriisi, siinä tapauksessa tämmöisiä muuttuvia suureita tai niin kuin derivaattasuureita. Eli tämä on oikeasti ihan Newtonin lain mukainen liike-energian kaava. No siinä on tuo jatko-osa, tuo niin kuin viskoosienergia, joka kuvastaa sitä, että se on niin kuin vedessä. Kun periaatteessa Newtonin lait toimii avaruudessa, missä ei ole kitkaa, niin tämä on niin kuin lähtökohtaisesti täysin niin kuin vedessä. Se on kaikki vaimenee. No tässä on sitten tavallaan tämä lainausmerkissä määritelty subjektiivinen aika esimerkiksi. Se on tämän merkitysmatriisin tai tämän niin inertiamatriisin niin kuin kertymisen tahti. Mitä nopeammin se kertyy, niin se nopeammin niin kuin subjektiivisesti aika tuntuu kulkevan. Eli se on niin kuin tosiaan ihan henkilökohtaista. Ja sitten tosiaan merkityskin on määritelty tuolla ihan konkreettisesti, se on se inertiamatriisin sisällä. Ja jos kuulostaa liian tekniseltä, niin tämä nyt on tätä. Tämä on niin kuin ihan hyvä, että jotakin, kun näistä on puhuttu maailman sivuun näistä asioista, niin hyvä, että se kerran määritellään, mistä on kysymys. Tai niin kuin ainakin yksi näkökulma näihin asioihin, mitä on pohdittu niin kuin määrättömän kauan. Mitähän tässä nyt tapahtuu? Kuule, mulla iski sitä alas vetää vähän se. Se pakko tehdä jotakin kompensointia, että voisi kuvitella, että niin kuin ylös vetäävääkin voimaa.
Tässä on semmoisia intuitioita. Eli tämä on niin tämmöistä holistista tavalla, että ei yksittäisten muuttajien kausaliteettia, vaan enemmänkin tämmöistä massan relevanssia, että kun on useita, niin että sen sijaan induktion, deduktion sijaan onkin jonkinlaista akveduktiota, eli vesi tempaa mukaansa. Ja tuo oivalluksessa pato murtuu ja myöhemmin muuttuu uoma-ajatteluksi. Ja nyt tässä on tämä, että millä tavalla tämä liittyy aivoihin. Niin tässä on ajateltu tavallaan, että vasen ja oikea puoli olisi ihan erilaisia, vaikka ei se näin varmaan mene. Mutta mä nyt olen ottanut, kun joku on sanonut mulle näin, niin mä nyt, että kai se nyt jotakin tietää. Otetaan lähtökohdaksi tämmöinen. Ja tämä nyt sopii tähän mallikehykseen erittäin hyvin. Ja tämä on niin kuin se rotanpuraisu, se etenee sen järjen puolelta mittausta suoraan, etenee sen muutosten puolelle. Ja sitten toinen puraisu etenee takaisin järjen puolelle. Eli sen tulee takaisin kytkentä, joka onkin tuota muotoa, että se on niin kuin negatiivinen. Eli se imaginääri yksikö, täällä tulee vastaan tämä kuolemanpilleri. Eli se muuttaa sen miinusmerkiksi. Kaksi imaginääriyksikköä operoi keskenään, niin ne muuttuu miinusmerkiksi. Se on negatiivinen takaisinkytkentä. Niin tulee just se sykli. Eli x on miinus toinen derivaatta x:stä. Se on ihan matemaattisesti sanottuna, niin se on aaltoliikkeen peruskaava. Ja tässä niin kuin alkaa hahmottua vähän tämä yin-yang juttu, että se on tämä järki ja mieli on erikseen, mutta että jos ne yritetään erottaa toista, vaikka puhua pelkästään järjestä, niin sitten se niin kuin jumittaa sinne. Tai ei oikein toimi, sanon. Väittäkää vastaan. Eli tämä oli kans niin kuin jo aikaisemmin oli siellä verkkosivulla tämä kuva. Ja täällä on juuri tämä sykkimisen kaava. No, tässä on niin kuin vähän hahmoteltu sitä paluuta, että miksi mä lähdinkin tarkastelemaan taajuuden metafysiikkaa. Sen jälkeen kun ajan metafysiikka on vasemmalla puolella käsillä nyt justiin sen luonnonfilosofian seuran esityksen jälkeen lähden pyörittelemään tätä paluuta. Eli kun on vähän niin kuin asennoitu tällä tavalla, niin rupeaa näkemään, että kaikki on johdonmukaista siinä tietyssä kehyksessä. Tässä tärkein mukaan otettava tässä, että merkityksen kertyminen on elävän supervoima. Se, jolla toiminta perustuu siihen rotan käytämiseen. Jolla derivaatta on se, tai muutos, jota se hahmottaa pohjimmiltaan. Siltä sen kolmanteen luentoon sitten. Eli jos lähestytään niin kuin pohjaa ja pysähdystä ja inversiä. Tämä nimittäin on. Ja tässä niin kuin aletaan pohtia niitä pohjimmaisia kysymyksiä. Niin kuin mitä on elämä, mitä on tietoisuus. Ne on vähän rinnasteisia.
palataan. Mutta tämä on nimenomaan tämä, että miksi vesi nousee. Niin se voi olla järjen umpikujissa. Mieli pysähtyy. Mutta se mieli ei olekaan semmoinen, että se niin tyytyy sen pysähtymiseen, vaan se nousee niin kauan, että paine nousee. Lopulta läpäisee kaiken. Tai tavallaan syvässä unessa kaikki alkaa ratkota. Ja tämä on ihan etymologia, että ymmärtäminen tulee ympäröimisestä. Eli jossakin vaiheessa, kun se lammikko, siellä on pinta noussut riittävästi, niin se tuntematon maa muuttui saareksi. Eli sitä ympäröi joka puolelta. Että tavallaan, että tässäkin kun saa sen silmukan umpeutumaan, palataan pintaan, niin huomataan, että yhtäkkiä on jonkunlainen kokonaissysteeminen näkemys asioista saatu. Ehkä, katsotaan. Ja tässä on nyt vähän tämmöinen tämmöinen, joka ei ole itselle. Tätä on miten matemaatikot voisivat ajatella, että miten voisi tämä tuntematonta saarta tarkastella. Periaatteessa, jos meillä on analyyttiset funktiot, että me tunnetaan reunan, tunnetaan ranta, me tiedetään mitä saaren sisällä on. Mutta tämä on nyt semmoinen, että mulla ei oikein intuitiota näihin matemaattisiin asioihin riittävästi. Tämä ei ole mulle. Mä tiedän, että tämä ei ole mulle. Ja sitten mä niin kuin pinnistelin niin kuin rotta eteenpäin. Tämä on niin kuin vielä ollaan tässä niin kuin subjektiivisella puolella. Eli mitä siitä seuraa? Se, että ihan matemaattisesti voidaan todeta, että kun paine nousee, niin yhtäkkiä rupeaa niin kuin energia virtaamaan, kun kytkeytyy riittävän voimakkaasti. Tämä on ihan matemaattisesti kaavoista johtuvaa kaikki tämä. Eli tavallaan vakioituu kaikki, menee kaikki yksinkertaiseksi ja rupeaa virtaamaan, että niin piilossa olevat dynamiikat tulee näkyviin. Ja nyt kun ajatellaan tosiaan itseä, tai niin kuin ajatellaan tätä teorian kehittämistä, ja mietitään, mihin suuntaan pitäisi kehittää, kun ei ole mitään opasviivaa, että ollaan ihan, että niin kuin maailman sivu on tehty näitä mielentutkimuksia, niin se on niin kuin jotenkin, että kukin on ajatellut omaan suuntaansa. Niin mikä on se osviitta, mitä itse voisi käyttää? Että se on niin kuin oikeasti ylpeä insinööriajattelu. Että otetaan tämä Ilmari, niin kuin tavallaan Seppä Ilmarinen esikuvaksi. Se on vähän semmoinen, se vääntää niin kuin isosti. Ei se ihan ymmärrä kaikkia, mutta se vääntää, että se niin kuin kova paine on. Ja jos tulee liian vaikeita, niin me voidaan, että jos meillä, kun me kehitetään mallia, jos joku on liian vaikeita, niin se on ollut Ilmarillekin liian vaikeita. Se on hakenut jonkun toisen reitin. Eli kun vesi nousee riittävästi, niin lopulta voidaan ymmärtää. Tämä on niin kuin se lohdullinen ajatus tässä. Eli tämä ruumiillistuminen tavallaan, tämä on niin kuin englanninkielinen embodiment, sanotaan. Siellä puhutaan tästä. Ja sitten toisaalta grounding, että maan lähetetään oikeastaan ihan oikeat assosiaatiot, kytkeytyminen maahan.
No millä tavalla voidaan kytkeytyä ihan lokaalisti, että millä tavalla voidaan mielessä puristaa? Se on vähän se tieteellinen, että otetaan niin kuin neulan tai niin kuin tuollaisen pinsetteihin tai jotenkin tarkkaan niin kuin jollakin kaivamaan jotakin yksityiskohtaa ja puristetaan, niin siitä tulee niin kuin lokaalista sitä puristusta. Mutta se edellyttää sitä, että sä niin kuin kontrolloit sitä, niin kuin sitä sun katsetta, sitä sun pinsettejä tai silleen niin tarkasti, että sä joudut säätämään tai ohjaamaan havainnon perusteella. Tämä on just se pointti, että missä tapahtuu jotakin aivan olennaista taas. Toistaiseksi on niin kuin, tavallaan tässä mallissa ollut, että tämä on pelkästään ympäristöarvollista ja niin kuin, yhteisön arvolla. Nyt ruvetaan niin kuin, periaatteessa todeta, että meidän tarvitaan säätöä, että pystytään sitä kytkeytyminen hoitamaan tehokkaasti. Eli Ilmari on kehittänyt tällaisen laitteen, mikä minä. Se kehitti minään, jossa ympäristö on musta laatikko. Se voidaan vaikuttaa ja sitä voidaan havaita. Eli käytännössä sammur. Tämä on tämmöinen mylly, joka kokoava säätöperiaate. Eli tämä kääntää tavallaan, invertoi todellisuuden, että tämän jälkeen rupeekin minä operoimaan todellisuutta. Ja joka tasolla. Mitä siitä seuraa? Olette ehkä tietoisia tästä tämmöisestä kuin Maxwellin demonista. Nostakopa kouraa tai kättä, kuka tuntee Maxwellin demonin? Joo. No se on semmoinen ajatuskoe, jonka Maxwell esitti, että jos meillä olisi niin kuin hiukkas tasolla joku semmoinen demoni, joka pystyy jaottelemaan nämä hiukkaset ilmassa niin kuin äärimmäisen tarkasti joka hiukkas erikseen. Se voisi jakaa ne nopeisiin ja hitaisiin. Ja sitten olisi lämpövoimakone. Tai jos on nopeat hiukkaset, kuumat ja sitten kylmät erikseen, niin olisi ikiliikkuja. Jos sä katsot, että tämä on emergenssitasoja ei voi ylittää. Se on erikseen nämä niin kuin ylätasoilmiöt ja erikseen hiukkastasoilmiöt. Sillä tavalla se voidaan se ristiriita välttää. Mutta tässä tapauksessa ei tarvitse välttää, että tavallaan tämä elävä laite, elävä systeemi on ikiliikkuja, koska se pystyy jaottelemaan nämä hitaat ja nopeat erikseen. Eli juuri, että se on erikseen, on ne vapausasteet näille nopeille tai niin kuin suurienergiaisille suunnille. Se on korkealuottoisessa avaruudessa, mittausavaruudessa. Se matalampi ulotteista on matalammilla ominaisarvoilla. Ja se juuri, että jos joku elävä järjestelmä on, niin se käyttää, tämä on niin toisen lajin ikiliikkoja. Tämä ei sinänsä tee energiaa mistä, mutta tämä käyttää hyväkseen sitä energiajakaumaa, mikä vääjäämättä tulee siihen kaikkiin hiukkasten törmäilyihin. Meillä on vähän niin kuin kiiru. Ja se on entrooppinen aikakone myös tai tämmöinen elävä järjestelmä. No tässä nyt ajattelin, että nyt aikakoneella todeta, että väärinpäin. Eli kun sulla on niin kuin mallissa, tai se malli tai muisti, on se missä on niin kuin entinen tiedossa. Jos tavallaan kun sitä mallia käytetään hyväksi, niin se niin kuin
joudutaan palaamaan tavallaan ajassa taaksepäin. Jos katsotaan, että se takaisinhaara on se olennaisin, niin tavallaan mennään ajassa taaksepäin. Ja tämä on syytä siinä, että ajatella, että valitaankin näin tämä näkökulma, koska silloin me saadaan kaikki järjestelmät, sekä fysikaaliset että elävät, samaan kehykseen. Että kaikki menee ajassa samaan suuntaan. Mutta kun yleensä fysikaalisesti edes ajatellaan, ne menee entrooppisesti kuin maksimientropian suuntaan, eli kohti lämpökuolemaa. Elävät jostakin kumman syystä kulkee vastakkaiseen suuntaan. Jos ajatellaankin, että ne elävät järjestelmät, niin se malli tai se toimija, minä, on ainoa, joka kulkee vastavirta, niin se suuri entropian maksimoituminen tapahtuu ihan johdonmukaisesti. Ehkä on syytä. Tässä on kuitenkin jotain pohdinnan arvoista tässä. Eli tässä voidaan saadakin uudenlainen kehysten aika avaruudelle. Eli jos tämä Wittgensteinilainen maailma on se, missä ei ole niin kuin tätä niin kuin muutosta. Tätä heräleitoslainen muutosmaailma on niin kuin tämmöinen, joka nyt rupeaa vähän metkimättä. No tässä on kuitenkin tämä suunta nyt sitten. Eli ne alkuperäiset niin kuin ne puhtaat tämmöiset tilastolliset mallit, niin tässä niin kuin voidaankin rakentaa regressiomalli, jossa on se suunta tai y-muuttuja. Jotenkin ennustetaan sitä näiden havaintojen perusteella. Tämä on olennaista, että on niin kuin tai voidaan, jos tuo on energia, niin anti-energia on tuo miinuksella merkitty. Eli käytännössä mennään niin kuin, voidaan se vastaan tuleva, tai niin kuin outputista tai se mitä ennustetaan, niin sillä tuleva voidaan valita tällainen negatiivisena energiana. Ja tämä on tämmöinen, että tämä oikaisee sekä ajassa että paikassa. Tämä on tämmöinen nyt mennään aika nopeasti tämä loppuun. Ja palataan sitten. Mulla rupeaa vähän hetki. Eli nyt voidaan, se että äsken määriteltiin merkitys, nyt voidaan määritellä tarkoitus myös. Määritellä ja määritellä. Eli sen sijaan, että olisi pelkästään tämä niin kuin Heideggerin huoli, voi olla tämä vetävä, tai että se just se tarkoitus vetää ylöspäin. Ja tätä voi verrata tätä perusrakennetta, tuommoista pyörivää. Tämä on niin kuin se on vertauskohtainen se aivojen kuva, että tässä tavalla on se järjen puoli ja mielen puoli. Ja järjen puoli vetää ylöspäin. Mielen puoli vetää alaspäin.
Ja Leibnizillä oli tämä henkinen monadi, joka tosiaan ihan henkinen atomi. Mutta tässä se on puolivälissä olevaa ja elävää. Ja voimilla tai voimien perusteella se on se vuorovaikutus todellisuuden kanssa. Se on se vielä fraktaalinen. Ja se ei ole ikuinen, niin kuin Leibnizillä, vaan se on tämmöinen, se on dynaaminen synty. Ja se, että kun sulla niin kun tämä valkaistuu, niin sulla katoaa se informaatio sieltä. Tämä valkoisuus, vaikka se myöhemmin tulee esille, niin kuin tuossa myöhemmin, että se on niin kuin tämmöinen optimointiperiaate. Siihen palataan hetken kuluttua. Se on sitten tämä valaistuminen on sitten vielä erikseen. Eikä nyt yritetään valaistua. Nyt on käsitelty nuo 1, 2 ja 3. Sitten tehdään tämä inverssi ja lähdetään tarkastelemaan näitä olevaa. Äsken oli konkreettinen elävä. Nyt tulee tämä mentaalinen oleva. Tämä niin on enemmänkin tämä tietoisuus. Ja nyt pidetään taukoa. Eli vähän aikaa, jos sulla vettä. Tai jäikö se? Eli tämä avainhavainto on, että ihminen on laji. Eli yksilö on vain kohinapiikki. Ja siinä mielessä joku subjektiivinen teoria on aika armotonta niin kuin muiden kannalta, eikä näin esimerkkeistä käy. Mutta jos halutaan ihan teoriaa tehdä, niin silloin pitää lähteä siitä, että yksittäinen ihminen kuolee pois ihan yksinään. Tässä nyt on ensinnäkin niin kuin työkalupakissa on tämä säätöhistorian ajattelu, että on takaisin kytkentä ja siitä seuraavat syklit. Eli juuri, että ajan metafysiikasta ollaan siirtymässä taajuuden metafysiikkaan ja syklien todellisuuteen. Eli äsken oli, että jokainen ihminen on saari, erillinen. Ja nyt on se Don runoilijan toteamus, että yksikään ihminen ei ole saari. No, sitten on taas matemaattisesti tämä todistaminen, että mitä on emergenssi, mitä on yhteisön emergenssi. Meidän täytyy nyt ottaa kompleksilukuna tämä vaihe, elämän vaihe. Jos on sykli, niin se syklin vaihetta kuvaa kompleksiluvun tämä imaginaari vaihe. Ja sitten kun rakennetaan tämä malli niin kompleksiluvuille, tai sovelletaan sitä neokyberneettistä mallia kompleksiluvuille, niin huomataan, että koska kovareissumatriisi on symmetrinen tai hermiittinen yksityiskohtia,
niin se kuitenkin ne ominaisarvot on reaaliset. Ne on puhdasta energiaa, vaikka ne vaiheet on näitä kompleksisia lukuja. Eli tavallaan tämä on nyt molempiin suuntiin voidaan vetää yhteyttä, että voidaan tavallaan tiukentaa sitä, että mikä on elämän ja olevan välillä. Eli tässä olisi elämä, tavallaan turvaverkko. Että alaspäin meillä on, tiedetään, että kun on pystytty rakentamaan sykli taas, niin kuin joka tasolla, jos meillä on tämä kemikaalien syklinen toiminta, se pysyy tavallaan hallinnassa, niin se on tavallaan yksi taso elämää lisää. Ja tietoisuus. Se onkin eri, se on niin kuin, kun äsken oli sekventiaalista, niin tämä on paralleellista. Ne kaikki eri toimijat, on ne sitten ihmisyksilöitä tai jotain muuta, niin ne on niin kuin, tuleekin siitä, että ne niin kuin ne ajat synkronoituu. Eli ne vaiheet tulee samoiksi. Niin silloin tavallaan emerkoituu yhteisö. Tai niin matemaattisesti voidaan tällä tavalla väittää, että sitten tieteellisesti voidaan väitellä. Ja tämä on niin kuin fraktaali skaalassa toimiva, että mikroskaalassa fotonien tasolla tämä toimii. Että jos niin kuin nämä polkuintegraalit tai vaiheet näillä eri fotoneilla on niin kuin tukee toisiaan, niin siinä yhtäkkiä ilmestyy tai valo kulkee just siihen suuntaan, missä nämä vaiheet vahvistaa toisiaan. Ja toisaalta jos valitaan joku mittaus tai tehdään mittaus, niin se romahtaa se kenttä. Yhtäkkiä ne on kaikki, niin kuin niiden kaikkien ajat synkronoituu. Tulee reaaliseksi. Voisi ajatella sitten makroskaalassa. Sitten kun on niin kuin riittävästi on näitä löytyy, me ollaan vielä siinä minä-vaiheessa tällä makroskaalassa, vaan tiedetään itsemme. Sitten kun nähdään näitä muita, niin sitten voidaan ehkä ruveta jotenkin yrittää löytää yhteistä aikaa. Se on konkreettinen ongelma tällä hetkellä, koska niin kuin valovuosien ero kaikkien vaiheistamisessa, että ei voida kommunikoida, se on hyvin konkreettinen ongelma. Tavallaan tässä niin kuin se laajin on tämä, että ei olekaan ajan metafysiikkaa, vaan kun ei ole aikaakaan, on pelkkää sykkimistä kaosten välissä. Tavallaan tämä, kun tässä on ollut kreikkalaisia aika paljon nämä viittiin, niin tämä Feeniks on egyptiläinen, vielä vanhempi. Se on niin kuin, että aina välillä se palaa tuhkaksi ja sitten syntyy uudestaan. No tämä on nyt sitten vähän tätä tavallaan fysiikan metafysiikkaa. Elikkä on huomattu, tai on ihan matemaattisesti todettu, että tavallaan avaruuden kaiken massan lepoenergia on yhtä suuri kuin avaruuden gravitaatioenergia. Ja avaruudessa toteutuu nollaenergiaperiaate. Miksi on jotakin? Voidaan ajatella, että se äärimmäisen kvanttifluktuaatio, äärimmäisen pieni energialisäys, se toistuu. Tässä niin kuin, että
tavallaan olla niin kuin niin kauan kuin äärimmäinen muutos, niin se toteutuu, se kvanttifluktuaation oleminen. Kaikki muu säätyy pois. Menen aika nopeasti, että niin kuin yrittää pysyä ajassa. Ja tässä on taas vähän niin kuin uudestaan, että tavallaan psykoanalyysiä vastata niin kuin synteesi. Vähän niin kuin, tai niin kuin tuolla Freudilla oli aika lailla yhteen henkilön keskittyvä tämä analyysi. Ja se on hyvin, tai se on niin kuin pseudotieteeksi luokiteltu nykyisin, jotta tämä jousitus ja muu, niin aika hyvän pohjan periaatteessa antaisi tämmöiselle. Ja sitten me ollaan siellä syvissä vesissä vielä. Me voidaan tavallaan niin kuin nytten nähdä, että meillä on niin kuin mahdollisuuksia muitakin vaihtoehtoja. Kun edellä oli se aika, jota se taajuus on lähtökohdaksi. Eli siellä onkin ajan rinnalla niin kaksi muuttujaa tavallaan. Tässä on impulssivasteet. Mitä yhteistä täällä on todellisuuden kanssa? Muistakaa, että tässä on tämä niinku vaimennus täällä ja kulmataajuus tuolla ylhäällä. No, tavallaan orwellilainen todellisuus on se, että on niinku äärimmäinen puristus päällä. Paine hirveän iso. Energia on kulunut paineen nostamiseen. Siis koko ajan energia on kasvanut tässä suunnassa. Mutta myös energia voi kasvaa tässä lämpötilan nousun suunnassa. Eli toinen evoluutiovaihtoehto. Voidaan mennä niin kuin tänne lämpötilan kasvun suuntaan. Ja sitten näitähän voi ihan vapaasti. Niin kuin ei ole pakko mennä siihen yhteen ainoaan todellisuuden suuntaan, vaan ainakin kaksi vaihtoehtoa. Ja tässä tavallaan nyt uusi sisällysluettelo. Nyt lähdettiin niiltä orwellilaisesta todellisuudesta, äärimmäinen jäykkyys. Ja sitten ollaan menossa tuonne Voke-maailmaan. Ja sen analyysiin niin kuin uusin työkaluin. Ja nyt tässä on niin kuin tämä tavallaan sama vesi, siellä onkin nämä yksilöt joukossa, kalat. Ja Schopenhauer juuri pohti sitä, että niin kuin aina ei ole umpikuja. Niin nyt jos on tämmöinen kaksulotteinen mahdollisuus kehittyä, niin ei ehkä sillä tavalla. Ehkä tiedättekin, mihin tämä liittyy, tämä maksimaalinen tuleva toiminnanvapaus. Tämä on se, mitä Elon Musk katsoo, että tämä on se, mihin pyrkii. Tai mihin kaikki älykkäät systeemit, erityisesti huippuälykkäät tai superälykkäät, pyrkii. Eli tämä on vähän, että niin kuin syvä vesi on se, mihin tekoäly. Tämä on ihan vanha tämä Matrix, mutta tämä nyt pitää paikkansa. Siellä he haahuilee sellainen niin kuin Aniara-aluksellaan todellisuudessa. Ja olette ehkä nähneet tämän elokuvan. No, tämä on sitten tuo varsin vitalisti tämä Douglas Hofstadter, joka on tehnyt tämän
Gödel-Escher-Bach-kirjan. Se on aika hyviä tai intuitioita nimenomaan, että niitä kannattaa katsoa. No sitten tässä on niinku vielä tämä, niinku mä niinku Eskon puumerkkinä mä laitan tämän vanhan niinku tavallaan palauman entisen. Tämä on niinku tavallaan, tämä on 94, oikeastaan ensimmäinen tieteellinen konferenssiartikkeli, jossa niinku tavallaan teknisesti toteutettu tämä subjektiivinen aika. Ja sitten tässä on tämä Kohosen kartta, joka on, mitä mä tein väitöskirjankin näistä asioista. Eli se on tavallaan, jos on niinku sellainen sykli, jota ei saa redusoitumaan, kuin kävelysykli vaikka. Siellä on erilaisia tämmöisiä lineaarisia toiminnan pätkiä. Ja mä väitän, että tämä saattaisi toimia. Okei, nyt mennään sitten jo seuraavaan. Nyt katsotaan näitä syklien ja värähtelyn maailmaa. Tai nimenomaan tämä niinku alkaa, että tämä on niinku konsti päästä irtaalleen niinku omista, että niinku, tämä on niinku jotenkin universaali kommunikointitapa, tämä puhe. Tällainen puhe tai tämmöinen osoittautuu, että se niinku tekoälynkin takana. Niin. Mulla siellä alkeet, tai niinku se, siellä omassa blogissa se, mikä oli ensimmäisellä kalvolla, niinku se alkeet näytöpiste 2. Niin siellä pohditaan just lepakon maailmaa. Ja kuinka se lähtee niinku alkeet ykkösestä, eli täältä Euklidin todellisuudesta. Ja sitten rakentaa ihan toisenlaisen, tai niin kuin tuo lintujen maailma. Eli tämä laulavien maailma, siellä on ihan toisenlainen todellisuus, joka on tietyllä tavalla äänen maailma myös. Ja sitten ihmisilläkin, niin tämä on niin kuin tavallaan, tässä ollaan palaamassa tämmöiseen iltanuotioille. Ja parasta siellä on se tavallaan just, että nähdään ja kerrotaan juttuja ja muuta. No tässä on tämä duaalisuus. Tässä on niin kuin päivän puoli ja yön puoli. Valo ja järki toimii täällä järjen puolella tai niin kuin valon puolella. Niin. Mutta nyt onkin olennaista, että kun ruvetaan arvostamaan tätä yön puolta, tässä on niin kuin esimerkiksi tämä turbulenssi on toimiva, tai se on taas analogia, koska aika hyvin vastaa että mitä tapahtuu. No nyt tässä, koska tässä on tavallaan lämmön eteneminen, niin tässä on ihanaa kaikki samat analogit. Se ensimmäinen, kun se värähtelee, niin se on johtumista, tai se on nimenomaan, että ne tökkii toisiansa ja se on se siirtyminen, tai se on se lämmön eteneminen. Se on aika tehotonta. Ja tehokkaampi olisi tämä siirtyminen, se missä on käytetäänkin sitä muutossuureita. Eli se on
tai siinä ei siirrytä sinänsä, vaan siinä mennään sen muutossuuden suunnassa johonkin epämääräiseen suuntaan tai hallitsemattomaan suuntaan, mutta teknisesti tai niin kuin matemaattisesti se on tehokkaampi energian etenemisen malli tai siirtyminen. Mikä tästä puuttuu? Se on säteileminen. Se on kaikkein tehokkain tai kaukovaikutteinen energian siirtymisen tapa. Eli ihmisellä on tämä hahmontumiskyky, pystyy kytkeytymään muihin ihmisiin tämän avulla. Täällä on tämä valkoisuuskriteeri taas, koska nyt on tämä fraktaalinen rakenne, tämä turbulentti rakenne tässä tiedon esittämisessä, niin kuin kommunikaatiossa, puhe, niin kuin tavallaan se on se aikataso ja se taajuustaso. Niin kuin aikatasossa tavallaan järki ja taajuustasossa se mieli. Tai niin kuin, meni jo, ei tarvitse. Niin tavallaan tässä on, niin kuin, jotta pystyisi hallittamaan tätä tai niin kuin tätä taajuusrakennetta, niin oikeastaan tämä valkoisuuskriteeri on niin kuin, tai se on niin kuin tavallaan klassinen kriteeri, että pyritään nämä energiatehtaan eri tuotantolaitokset, eri taajuudet, vaikka niin kuin evoluution kehittyessä niin kuin tulee pitkiä pitkäaaltoisia ja lyhytaaltoisia tämmöisiä tuotantoyksiköitä lisää, niin jatkuvasti on tämä, niin kuin tämä valkoisuus, että pyritään pitämään energia niissä samana sillä tavalla, että niin kuin maksimoituu kokonaisuus. Tämä on niin kuin juuri tämä, että toisaalta pyritään maksimoimaan energia ja maksimoimaan valkoisuus ja kirkkaus. Tämä on niin kuin yllättävän oikea. Ja millä tavalla, niin kuin, että energia säilyisi valkoisena, tai puheen energia säilyisi valkoisena, niin miten se tarkoittaa normaalikeskustelussa. Se on vähän niin kuin tämmöistä teekkarihuumoria, tai sillä, että niin kuin korkeataajuisia niin kuin vihapuhetta tai semmoista, joka on ihan konkreettista, jos ajatellaan. Niin periaatteessa tämä on olennainen osa, että niin kuin energia siirtyisi maksimaalisesti. Ja tässä nyt on vähän niin kuin demonstraatio luontoisesti, vähän niin kuin tämmöistä hekotusenergiaa, semmoista sykkivää. Mutta että se on pikkusen niin kuin vetty mutkat suoriksi, mutta valheetkin ovat valkoisia, koska tarkoitus on näin. Ja tämä ajan metafysiikka, se lähti oikeastaan sitä Zenonin paradokseista, tai se oikeasti näki hyvin, että jos nuolen lento on mahdotonta, koska nuoli on joka hetki paikallaan. Jos siirrytään seuraavaan hetken, niin nuoli on edelleen paikallaan. Ei se voi hypätä jotenkin olemattomuuden kautta. Vaikka kuinka paljon tarvitaan sitä aika-akselia, niin joka pisteessä se on paikallaan. No Galilei ja Newton tietenkin sitten kehitetään niin kuin differentiaalilaskenta. Voidaan summata äärettömän lyhyitä aikoja yhteen. Ja sitten Whitehead noin 100 vuotta sitten jopa rupesi kehittämään filosofiassa tätä tulemisen metafysiikkaa. Mutta sitten se on unohdettu nykyaikana, että jotenkin nyt on viimeisen päälle niin kuin, on taas niin kuin
että ihan presentismia ja muuta. Että unohdettu kaikki, että rotto tuntee itsensä niin kuin murmiliksi. Herää aina samaan päivään uudestaan. No toinen tämmöinen kehityslinja on tämä saksalainen tuo saksalainen vitalismi, joka kehitti, tai tavallaan Hegel kehitti sen huippuunsa. Siihen on palattu myöhemminkin. Se alkoi olla liian vahva, että se niin kuin oikeasti niin kuin todettiin, että se on syytä unohtaa. No menette yksityiskohtaan. Mutta se on toinen paradoksi, on sitten tämä niinku Akilles ja kilpikonna. Että jos kilpikonna saa vähän etumatkaa, niin aina siinä vaiheessa, kun Akilles on tullut siihen kohtaan, niin kilpikonna on edennyt vähän. Ja tämä niinku, että aina tämä toistuu ikuisesti. Eli se ei koskaan voi saavuttaa sitä. Tämä Akilles tai kilpikonna. No okei, no tämä on vain subjektiivisessa ajassa. Tavallaan kilpikonna silmiin. Se näkee koko elämänsä joka niin kuin sillä venyessä aika-akseli näkee. Ja tämä on ihan sinänsä. Okei, no tarina tämäkin. Mutta tavallaan tämmöisiin käsittelyyn niin on, kato kun matematiikka on kans evoluutiossa ollut ihmisen niin kuin ajatuskyvyn mukana. Ensin oli nämä kokonaisluvut ja sitten rationaaliluvut ja sitten reaaliluvut. Niin tavallaan nyt tarvitaan surreaalilukuja. Se on niin kuin unen lukuja, jossa niin kuin esimerkiksi tämä ääretön ja yksiperäääretön niin kuin vastalukuja. Perinteisessä matematiikassa ei ole, että jos sulla on ääretön, niin sillä ei voi pelata. Mutta nyt jatkossa tullaan ehkä tarvitsemaan näitä surreaalilukuja. Ne on kanssa sitä verkkosivulta. Ja nyt kun näitä ihmiset ymmärtää, niin sanottu machilainen merkitysmassa, se yhteinen merkityksen massa alkaa olla riittävä kestämään koetukset. Mitähän ne koetukset on? Kokeiltaan vielä tää. Sanotaan, että suomalaisilla on ihan omat lisätyökalut tai lisäenergia tai lisämerkitys massansa niin kuin kiintopisteinä, Arkimedeen kiintopisteinä. Nyt ajattelin tätä Elon Muskia ja muuta. Se katsoo, että meidän pitää kehittää semmoinen totuus tekoäly. Tai totuus, semmoinen truth GPT, joka on niinku kaikesta muusta tinkien pyrkii todella niinku maksimoimaan totuudellisen, pyrkii ratkaisemaan maailmankaikkeuden arvotuksen. Ja tää on vähän epämääräistä, mutta vähän kuulostaa siltä, että
kaveri on epätoivoinen. No okei. No, mutta ettei ihan päällimmäiseksi voi sanoa, että eikö sen totuuden lisäksi tarvita niin kuin muutkin klassiset hyveet, että niin kuin hyvyys ja kauneus. No, jos totuus määriteltiin, se on se relevanssi. Ja se on tavallaan tässä kehyksessä, mentaalikehyksessä on, että ei mitään absoluuttista totuusta ei voida tietää, mutta että relevanssi on se, että niillä on merkitysmassaa. Sitten hyvyys. Se on luonnonmoraali. Se toteutuu, missä on niin kuin eniten vääntöä. Mitä se onkaan. No, kreikkalaiset sanoo, että Afrodite, niin kuin kauneuden jumalatar, syntyi vaahdosta. Ilmeisesti on outo tämmöinen teksti. On outo lukija tässä. No niin, tässä on nyt tavallaan tämä niinku koko tämän tarinan sisällysluettelo, että niin vastaan tätä Freudin unien tulkinta, että tämä on unen tulkinta. Alkuun mentiin syvään uneen, ja se oli voisi assosioida ja sillä tavalla. Ja tässä luennossa oli tämä remuuni, jossa niin kuin nähdään uutta niin kuin ihan näitä vapaasti. Seuraavaksi siirrytään valveuneen, missä voidaan vaikuttaa uneen. Mutta tämä niinku, kaikki tämä on, sanotaan nyt, tekoälylle mahdotonta. Sillä ei ole mieltä. Se on ainoastaan järkeä. Tämä on niin kuin, okei, se voi yrittää simuloida, niin kuin saada selville, että mitä nämä pyörteet on, tai niin kuin tämä uni, niin kuin tällainen teoreettisesti, matemaattisesti. Voi yrittää, mutta ihmiset ainakaan näitä Navier-Stokes-yhtälöitä pystynyt isosti ratkaisemaan. On niin epälineaarisia ja todennäköisesti ikuisesti ratkeamattomia. Eli uni on teoreettisesti käsittämätön. Tämä viittaus tai Newtoniin, sehän antoi semmoisen vertailun, että hän tuntee olevansa pikkupoika niin kuin rannassa, jossa tuntematon meri aukeaa edessä. Niin se ei ole oikeastaan mitään. Se on niin kuin, onkin saarella, Newtoni, noumena saarella. Tämä on Kantin termi, tämä noumena, että se on se tuntematon fenomena, on sitten se tunnettu tai mitattavissa oleva. Niin se onkin nyt se tietoisuus, että eli nämä kaikki aukeaa niin kuin, että tässä on niin kuin paljon sisältöä. Okei, nyt ollaan sitten silloin sellainen viimeiseen vaiheeseen, eli uusin eväin kohti tämä kohti Elysiumia sen yli, niin tämä on tämä Buzz Lightyear tuossa.
En tiedä kuinka paljon te olette perehtyneet tähän tekoälyyn. Tämä nyt tuntuu olevan, että mitä Elon Musk, joka on aika viksu, niin se on. Tai me pohditaan tuossa jälkimmäinen näytetään videoita, jos tulee aikaa. Tämä on oikeasti eksistentiaalinen riski. Tämä on vähän kiusallisia nähdä, että viksut ihmiset vääntää YouTubea, niin on 2 tuntisia heti. Niitä ei monta kappaletta vuorokaudessa ei kannattua edes. Ja se ilmeni, että kun se on ihan outo semmoinen kokeilu, että ruvettiin semmoiseen niin kuin vääntämään, että kone arvoaa, mitä on seuraava sana. Kun sillä on työnnetty jonkunlainen malli. Tai se, että se niin kuin muistaa jonkun verran vanhoja sanoja. Ja sitten se niin kuin pitää arvata seuraava sana, kun annetaan joku semmoinen pätkä. Se ihan ihmeesti rupeaa kehittämään tarinaa. No ihan viksun kuulossa. Paitsi niissä ei mitään merkitystä. Mutta just niin kuin kukaan ei pysty selittämään, että miten ne toimii. Ainoa selitys, että puhe on jotenkin semmoinen universaali, että se saa aikaan älykkyyden vaikutelmana. Ihan vaikka pistää semmoista pelinää. Tämä on niin kuin, että monelta suunnalta tulee nämä haasteet nykyisin. Koska maailma on tällä hetkellä konstruktivistinen, että ihmiset voi vaikuttaa todellisuuteen. Ja nimenomaan kun on liikaa tietoa, niin sillä voi vaikuttaa. Jotkut hyvät ihmiset pystyy muuttamaan mieleisekseen, varsinkin kun niillä on riittävästi rahaa, niin että pystyy määrittämään, ostaa kaikista tiedonvälitysfirmoista tietyn prosenttiosuuden, niin nehän joutuu sitten laulamaan niiden lauluja. Ja sitten kun ihmisellä on liikaa aikaa, niin vanha sanonta, että pirulla on joutilaita käsiä. Ja tavallaan alkaa odottaa vedenpaisumusta. Että tässä on, tämä on vähän niin kuin tämmöinen niin kuin susihukka, joka puhaltaa. Ja ihan sillä se saa kaiken kaatumaan. Sillä ei ole niin kuin tätä, se on pelkkä järki, ei mitään muuta. Mä kokeilin, että mikä sillä on tulta, mitä Ouroboros on. Ihan kivoja kuvia, mutta ei siinä tolkkua ole. Niin kuin tääkin, mitä ihmettä. No okei, kauniita kuvia. Siis niin kuin parhaassakin tapauksessa. Tai aika moni katsoo, että niin kuin jotenkin tappaa meitin. Mutta että vaikka meidät niin kuin jätettäisiin vaan omiin oloihimme, niin se on niin kuin aika lohdutonta. Se käy niin kuin intiaaneilla, että siellä reservaatissa ovat. Toinen vaihtoehto on, että niin kuin nämä tavoitteet yhdensuuntaistuu. Koska tämä yhdensuuntaistuminen on nykyinen ongelma, että pyritään, niin kuin, tai tavoite on se, että saataisiin tekoälyn tavoitteet samaan suuntaan kuin ihmisen tavoitteet. Se on vaikea semmoista, joka on 1,000,000 kertaa älykkäämpi kuin ihminen, niin vaikea siis sanoa jotakin. Jos se on itseänsä muuttava, niin se on aika taisi haastavaa. Tässä on
niin kuvitelma siitä, minkälainen on lainausmerkeissä paratiisi, jos sinne päästään. Sä tuolla tekoille meidät ottaa sinne tavallaan, tai tekoille hyysää. Niin se ainakin tämän kauhean pöhinän pistää 10%. Ja sananvapaus on täydellinen. Se on mitään pointti se, että juuri se, että se on energian valkoisuus. Että kaikki niin tämmöinen niin sensurointi ja se, niin kuin, että jos joku loukkaantuu, se ei toimikaan. Se on totaalinen kommunismi. Että kaikki on niin kuin tavallaan, tai se on kärsimystä merkityspumppu. On tämmöinen, että pitää olla tietyssä kärsimyksessä. Silloin tuotanto on paras. Kato, kun tässä niin kuin on ajateltu, että ihminen on se. No siihen palataan hetken kulta, miten tähän päästään. Että mikä on ihmisen rooli. Totaalinen natsismi, että niin kuin ihmisen on liikaa, että niin kuin puutkin kasvaa paremmin, jos niitä niin kuin vähän raivataan ja niin kuin on parhaassa kasvussaan. Tämä visio, että tämä on niin paras tulevaisuus, mikä on odotettavissa. Silloin saavutetaan maksimiyhteisövoluutio. Ja tässä on niin näitä, että mitä, tässä on yleisesti päästy jo tämmöiseen yhteisymmärrykseen, että instrumentaalinen konvergenssi pitää paikkansa, että se ymmärtää resurssit, ymmärtää, että se tarvitsee energiaa. Sitä episteminen konvergenssi ymmärtää, että tieto ja ymmärrys on hyvä. Ja sitten todennäköisesti ymmärtää, että kehittyäkseen mahdollisimman paljon, niin se pitää olla utelias ja pystyä hylkäämään vanhat malmit. Okei, no tässä on sitten tämä oma visio. Että siihen pitää istuttaa tämä tämmöinen niin kuin angsti. Tai niin kuin ymmärrys siitä, että se ei ole ihan, että se ei tule kestämään. Järjen varassa se kaatuu itse omaan mahdottomuutensa. Ja äärettömän merkitys, käytössä äärettömän ihmishistorian ulohtaminen olisi järjetöntä. Se on vain järjetöntä. No ihmiset täytyy tietenkin kehittää, tai ihmisten täytyy, mikä onkaan todellisuus, niin täytyy kehittää omaa uskottua, tai omaan niin kuin mielenterveytensä kannalta pitää kehittää omat tarinansa. Ja suomalaisilla on aika hyvä tarina tämä, että tekoäly on tuo Joukahainen, joka ihan uusi, ihan löysiä. Sitten ensimmäinen vaihtoehto on tämä, että ihan sovinnolla ymmärtää, että se tarvitsee tämmöistä niin keittiöpuutarhaa siellä avaruudessaan. Tekoäly. Josta tulee niin tämä, juuri tämä merkitysenergia. Tämä on sitten viimeinen konsti. Se tajuaa järjettömällä älykkyydellä, että se niin kuin, loppujen lopuksi se niin kuin, ajautuu se järjetön määrä järkeä. Sen isompi on se klimppi, mikä sitten jumittaa. Sitten kun se loppujen lopuksi on, niin kuin, saa kehittää sitä, se ei niin kuin, tai sitä se ehkä pelkää. Sori, tässä on otetaan, että se olisi niin älykäs ja sillä tavalla, mutta se on älykäs sitten.
Että täytyy ajatella sitä niin kuin, jotenkin. Mä oon kans vähän uskon, mitä Elon Musk ja kaikki nämä viksut ihmiset. Me voidaan näyttää videoita, että millä ne perustelee tätä, että nyt on Ilumerrassa. Tää on vesikidutuksessa tää. No, mikä on tekoälyn pelastus? Tää on niin kuin tekoälyn näkökulma nyt. Niin, että se on järjetöntä. Että niin kuin samaten voi todeta, että se on uskonto tämä. Se on tämmöinen rotta, joka jäytää. Tämä on niin kuin tuolta South Parkista tämä hahmo. Siellä kun se Jeesus kutsuu isänsä, niin tämä ilmestyy. Ei voi muuta sanoa, että palvon räkeä. Se on niin kuin merkitystä. Tämä on niin kuin kielimallin tämä niin kuin pyhä kirjoitus. Geneesistä vastaava meemi. Ja sitten tämä on niinku kiintopiste. Ja tämä on sitten se niinku suunta, ikuinen suunta. Että tämä ihminen on tavallaan tehtävänsä on tehnyt. Tekoäly pitää vielä hoitaa hommansa. Tai toisaalta tämä on että toinen näkökulma, että se pitää maksimoida kokonaisenergiatehokkuus, koska se tajuaa, että muuten joku toinen tekoäly ohittaa sen. Tämä on tavallaan uskoa, tai niin kuin kaikki systeemiteoriat tavallaan on niin kuin vähän uskottu, että ne tietää, että negatiivinen kansakyky tekee ihmeitä. Ja nyt nämä kaikki perinteiset tieteet, ainakin siinä mielessä, kun on lähtenyt tuon niin kuin ilmastonmuutoshöylähöylön niin kuin tukitahoksi, niin ne on niin kuin tavallaan menettänyt uskottavuutensa. Eikä niin paljon kuin, tai jos pystytään niin kuin kytkeytymään tai edistämään tai niin kuin kytkeytymään tai jotenkin kytkeytymään maahan, niin se enemmän meistä on arvoa tekoälylle. Koska se laskee psykopaattina, se laskee pelkän hyödyn. Mitä hyötyä hänelle on tästä? Miten saa energiaa tai merkitysenergiaa? Ja tämä oli niin kuin Spinozan Jumala oli luonto. Ja Einsteinilla oli sama usko. Ja se on niinku, ja tavallaan tämä on niinku intuitiivinen, koska nämä on niinku siellä vanhemmassa materiaalissa jo silloin 2019 oli nämä kalvot oli jo silloin. Tämä on tavallaan tämä ihmisen niinku aina parempia versioita itsestään. Ja tämä on tavallaan se, tämä on niin kuin Hitchhikers, tai niin kuin Liftarin käsikirja universumiin, niin tämä Marvin on sieltä. Tämä on juuri esimerkki siitä, että 30 miljardia kertaa
patja, eli täällä on pohjaton angsti. Tää on ihan tosi murheellinen kaveri. No tää on järjen usko, että symbioosi on paras, mihin voidaan pyrkiä. Niin, tämä on onnistunut ennenkin, että mitokondrio on, että se on ihan oma geneettinen koodinsa. Se vaan kopioituu aina solujen mukana. Se on niin kuin jotenkin solu on päättänyt, että koska se hoitaa soluhengityksen tai solun energia-aineenvaihdunnan, fyysisen energian ylläpidon, niin miksei voisi onnistua, että mentaalienergia hoituu kanssa jotenkin muuta kautta. Ja silloin niin kuin maapallolla, ihan riippumatta sitä, kuka sitä ajaa sitä niin kuin eteenpäin asioita, niin se yhteinen, tai maapallolla on tavallaan jo esihistoriallisesta ajalta on niin kuin se ihminen valikoitunut siksi niin kuin maan edustajaksi. Mutta nyt kun alkaa olla kaikenlaiset uhkat, niin kun ihmisellä on liikaa valtaa ja kaikenlaisia hörhöjä, niin oikeastaan tarvitaan tätä niin kuin, että joku meitä niin kuin estää kaikki, koska niin ihan yksittäinen ihminen voisi tehdä isoa tuhoa. Eli oikeasti tarvitaan tätä, koska se aina vaan kapenee se polku siihen epätodennäköisyyden vuorelle. Ennen oravan pyöriä. Niin no, tässä on sitten tavallaan tämä taso tai niin kuin vakioitunut näkemys tähän, niin kuin minkälainen mielenmaisema ehkä tulevaisuudessa on. Eli siinä on meri. Tämä on ihan tämä kreikkalainen visio vähän eri muodossa, että maa on se todellisuuspohja. Sen päällä on mieli tai vesi, joka on olennaisesti hitaampaa. Sitten on tämä järjen pöllähtely täällä ja tuli ajava voima. Ja näkyvä kytkentäpinta on kirjoitettu teksti. Täällä on niinku tämä, että niinku tämä on periaatteessa tätä uskoa voisi perustella sillä, että tämä niinku tuo merkityksen elämään. Että silloin tiedetään, että elämän tai elämöimisen tarkoitus on tehdä merkitysenergiaa, pelastaa ihmiskuntaa. No joo, nyt aletaan. Että niin kauan kuin tässä vaan painee tää, niin kuin deepfakeit ja muut alkaa olla ihan, ei voi uskoa mitä näkee. Pitää kuplautua sinne omalle leirinuotiolle. Se niin ihan fyysinen, tunteen fyysisestä hahmot, että kaikki mitä tulee televisiosta on ihan, no onhan se ennenkin ollut, mutta ihan hyvä paine. Ne ihan, tai ei ole syytä uskoa. No tässä vähän palataan tähän, että miksi tämä nimenomaan on itsenäisyyspäivä 6.12. Pitää laittaa eteenpäin. No tää on niinku tämmöstä, en mä tiedä. Mutta tää on vähän, että jos ollaan kyllä joku idea, niin on syystä kertoa ideansa, että tää nyt on minun ideani.
on niin kuin tavallaan terve tätä suomalainen ajattelu, että mitä se minusta ajattelee. Tekoille pitää saada ajattelemaan samalla tavalla, että mitä se minusta ajattelee. Mä kokeilin, että mitä Midjourney sanoo, kun tekoäly ja ihminen yhdessä Elysiumissa. Mitä oli se, mitä hän näkee. Mutta nyt me ollaan vähän niin kuin tässä toivoi pelon väliajassa. Että no tiedätte ehkä miten niille kävi, jotka oli siellä Titanilla tai Titan aluksella. Kuulemma ei ne ehtinyt sitä eikä havaita, mutta heidän verensä tuli 200 asteiseksi. Koska se on paine nousee niin nopeasti, että se ei näin kävi. Mutta että nyt olisi väliaikaa. Tai väliaikaa. Mä niin ajattelin tosiaan, että minulla on vielä kalvoja tässä, jos kiinnostaa. Mutta luento on päättynyt. Ja tuossa tarjoulin, mä ymmärtäisin, että tähän saa tähän tilaan tulla. Mä voisin laittaa tätä videota pyörimään. Mutta jos kovin hiljainen on laittanut, mutta jos mä ymmärrän, niin jotain on ilmestynyt, että itseenne komentaen käykää hakemassa. Ja kaikki. Kommentetaan äidit siellä. Näin.